Morjesta. Tänään asennetaan Crealityn CR10 Maxiin Crealityn Sprite Extruder Pro Kitti. Tämä nyt ei tähän ihan suoraan mene, mutta kohtuu pienellä työllä kumminkin. No joo, lähdetään nyt alusta liikkeelle. Elikkä mä tästä nyt poistin nämä tuulettimet ja tämän suojan sun muuta. Mä täältä on ton PL-tatsin ottanut pois jo ja siitä nyt tuonne. Se on ihan 2 ruuvilla tossa vaan kiinni. Mutta joo, ekana meidän pitää saada tuo hihna täältä pois. Elikkä tässä on kiristin. Tämä. Mä sen löysäsin jo. Elikkä nyt tää hihna täällä on löysällä. Elikkä nämä täältä sitten vaan painetaan pois. Noin. Ja sitten toinen puoli samalla lailla. Eikö se on täällä vaan tolla lailla. Noin. Ja nyt meillä on hihna tosta irti. Sitten päästään jatkamaan. Elikkä nyt me halutaan saada tämä tästä irti. Siihen me tarvitaan tätä avainta, mikä tuli ton mukana. Ja tässä on 10, onko se 10 ja 12, mitä tässä nyt onkaan. Tarvitaan 10 tänne. Elikkä tuonne tarvittiin 10 tälle puolelle. Ja toinen puoli on sitten 6 kololla täällä. Elikkä me halutaan tämä nyt tästä löystää niin paljon, että tämä alkaa heilua sen verran, että saadaan nypättyä se pois. No niin, nyt se on tää löysällä. Sitten vaan nypätään se pois. Se oli näin simppeli homma tuo. Ja nyt samalla täältä voi irrottaa tämänkin jo. Eli se on tällä 4 pultilla vaan kiinni. Tai no ruuviksi varmaan noin pinta voi sanoa jo, mutta se on tossa kumminkin kiinni tuolta 4 kohtaa. Ja se on tuo liittimää tuolla vaan kortissa kiinni, niin se lähtee samalla sitten. Nyt me saadaan kaikki nää tästä pois. Ja ton PL-tatsin piti tuosta kohtaa irrottaa, sen tarvitsee sitten täällä vielä. No niin, sitten päästiin tähän Sprite-osaan. Eli mä täältä löysäsin jo tän pultin. Ja mä käänsin tän pultin toistepäin. Eli tää on nyt samoin päin kuin tossa tuon CR10 Maxi omassa oli tuo pultti. Niin. Koska tässä on sellainen ongelma, jos voin näyttää, että laitan tuon nyt tänne. Noin, se meni tonne vaan. Eli jos mä oon sitä pulttia kääntänyt, nyt kun se on löysällä vielä, niin mä pystyn näyttämään. Se ottaa tänne kiinni. Eikä tää ei pysty liikkuu tarpeeksi sivuun nyt tämä. Eli käytännössä tuloutusala pienissä aika paljon ilman tän pultin kääntöä, mikä täällä alhaalla on. Eli tämä jätetään nyt pikkasen löysälle tää pultti tähän vielä, koska meidän pitää saa säättyä tuonne nyt sopivaan kireyteen. Eli täällä on tämmönen epäkesko mutteri tuolla, mitä me pyöritetään täältä vaan. Ja tämän avulla me saadaan tämä säättyä oikein. Eli tähän ei saa jäädä yhtään klappia. Ja tämä pitää liikkua kumminkin vapaasti. Tässä näin. Eikä saa jäädä klappia. Se täältä vaan säätään tosta epäkeskomutterista. Ja sitten kun se on hyvä, niin kuin ei saa jäädä näin. Vaan se pitää jäädä timmiksi tämä. Mutta ei saa kumminkaan ahistaa liikkumista. Ja tämä pitää liikkua niin kuin vapaasti. No niin, nyt se on kiristetty ja se on omasta mielestäni ihan hyvä. Eikä ole yhtään klappia täällä.
Se on niinku aivan timmi. Eikä se on nyt valmis. Sitten me halutaan laittaa tää hihna tänne. Eli se meni tänne ihan samalla lailla, miten otettiin poiskin. Eikä se vaan. Laitetaan tuolta tuo. Ja tää toinen täältä samalla lailla. Noin. Sellainen systeemi. Täältä vaan sopivaan kireyteen sitten säätää. Kiristää sitten nämä 2 pulttia. Nuo tosta. No niin, se olisi siinä. Sitten päästäänkin laittaa tämä Sprite tänne. Elikkä tässä oli sellainen juttu, että täällä on tämä liiti irti, mikä tässä näkyy. Se pitää laittaa tänne kiinni. Tuossa lukeekin tuo ohjeessa. Elikkä tämän pitää tosiaan tänne liittää. Ja sitten tämän voikin asentaa. Tässä vaiheessa voi pistää tämän PL-touchin tänne näin. Eikä tää nyt menee tässä vaiheessa hyvin tähän. Se tulee ihan vaan 2 ruuvilla tänne kiinni. Tai pultilla, mitä nyt ajatteleekaan. Tässä on nyt sellainen homma vaan. Elikkä täällä on tää PL-touchin johto. Elikkä tänne tulee, tai tänne mukaan tuli tämmönen hyppyjohto. Täältä omalta tänne Spritein kortilta tänne PL-touchille. Tämmönen lyhkäne, mikä näkyy tästä tämä. Mutta se ei toiminut. Mä en tiedä mikä ongelma siinä oli, mutta se ei toiminut. Elikkä tämän piti vaan jättää käyttämättä ja käyttää alkuperäinen tämä pitkä, mikä täällä menee. Tää PL-touchin johto. Elikkä tää oma ei toiminut. Mä kokeilin montaa eri tapaa, mutta ei toiminut, että en tiedä mikä siinä sitten on. Mutta on vissiin ihan perusongelma, että tää lyhkänen mukaan tullut johto ei toimi. Mutta juu, laitetaan tämä nyt tänne. Elikkä tää tulee tänne vaan näinkin yksinkertaisesti. Noin. Sitten vaan nämä 4 pulttia tuonne kiinni. Ja sitten se onkin siinä. No niin, nyt olisi Sprite paikallaan. Ja nyt tää pystyy liikkua ihan tänne päähän asti. Koska tää ei ota tää pultti nyt täällä vastaan. Elikkä tämä ongelma on nyt ratkaistu. Sitten seuraava homma, mikä täällä tuli vastaan, oli nämä johotukset. Mulla on täällä huonoja tämmösiä liitospaloja, sellaisia pikaliitospaloja mä oon käytin vaan tässä näin, mutta kai te nyt tästä nyt vähän ymmärrätte näitä. Eli näissä nyt oli jonkun verran muutoksia, että tämä ei ihan suoraan tänne mennyt. Aloitetaan vaikka näistä lämmityspiuhoista. Eli ne on nämä paksut täällä. Nämä on siis saman väriset, 2 punaista. No, näistä nyt ei tiedä kumpi on plus ja kumpi miinus. No, mä oletin, että niin kuin täältä näkyy näitä jotain johtoja, niin täällä on tuo vasemmanpuoleinen on plussa. Kun muita johtoja tällä kattoo. Mutta tässä olikin tuo oikeanpuolimainen plussa. Tää en tiedä mitä olisi tapahtunut, jos mä olisin nämä kytkenyt väärinpäin tarkastamatta. En tiedä, ei välttämättä mitään vakavaa, mutta olisiko sillä emolevy kärvähtänyt tai jotain, ehkä olisi voinut. Elikkä toisin kuin täällä,
Niin, täällä on plussa oikealla. Se on tää oikeamman puoleen. On plussa. Eli mä voin katkaisee tästä nämä piuhat ja kytkeä tänne, mikä täältä spriteita tulee. Niin piti kytkeä sen sitten tänne vaan. Näissä kun lukee mitä nämä kaikki on, niin katsotaanpas nyt. Eli täällä on Heat plussa. Eli se meni tähän oikeeseen. Ja täällä on tää toinen. Ja täällä on sitten Heat miinus. Ja se meni tänne vasempaan, tonne. Sitten kun päästiin noista Heat eli lämmitysjohoista, niin sitten oli tuulettimien johtoja. Eli täällä on Fan Plus. Eli se meni tuonne. Näkyy tuolla. Tuo liiti. Se meni tonne. Fan Plussa, punainen. Sitten täällä on tää viereinen musta, niin se on Fan miinus. Eli se on sama. Tuo liitin tuo taimainen tossa. Eli se oli nyt. Ne nyt on niinku selvillä. Eli nämä nyt oli ainoat semmoset, mitä piti tavallaan liittää. Ne olisi saanut paremmin kolvaamalla tai jotenkin, mutta mä laitan tämmöisellä pikaliittimillä nämä. Ja hyvin näinkin toimii ja ne varmaan mahtuu tänne tämän suojan alle. Tämä suoja tässä oli 4. Tuosta nuo näkyykin, niin 4 ruuvilla kiinni täällä tommonen suoja. No niin, sitten päästiin näihin liittimiin. Eikä nyt ei muita tarvinnut katkaista sitten, mutta näissä oli pikkasen erilainen tää liiti. Eli katsotaan vaikka ekana tämä, tässä on niinku K-fan, on tämä näköjään. Niin katsotaanpas se, otan tän täältä irti. Eli täällä on tämmöset klipsit täällä alun perin tommoset. Mutta näissä liittimissä on tämmönen erilainen kiinnitys. Mutta mä pikkasen otin tavaraa tosta alustatulta pois, että sen saa mahtumaan tonne liittimeen, niin se kyllä uppoo tänne aivan. Toki nämä liittimet olisi voinut vaihtaa, mutta mä nyt en jaksanut, tein noin vaan. Ja se nyt meni tonne aivan, vaikka väärällä liiti onkin, mutta kumminkin. Sitten oli tää extruderin johto, mikä täällä näkyy. Niin se oli tämmönen isompi liitin täällä. Tämä liiti. Eli se meni tonne ihan samaan paikkaan, mikä meni siinä ennenkin. Ja tässä oli oikea liiti, että se meni tänne aivan laittamalla vaan. Noin. Ja siinä nyt olikin sitten nämä liitokset, ettei ole niinku tän hankalampi. Sitten tänne jäi pari tämmöistä ylimääräistä, en tiedä mitä varten nämä on. Mutta näissä ei ole mitään merkintää, ja siellä lukee, että ne on ylimääräisiä, niin kai ne on sitten ylimääräisiä. Sitten voidaan samalla katsoa tätä filamentianturia tai sensoria. Eli mun piti siitä tonne ylös se. Sehän oli tässä kohtaa aikaisemmin. Niin se oli pakko nyt siirtää, koska nyt tuo filamentti tulee suoraan alaspäin tuolle extruderille, tuolle uudelle. Kun sehän tuli ennen tästä kohtaa. Tätä kautta tuli ennen. Ja nyt se tulee suoraan alaspäin vaan. Niin piti tolle laittaa tommonen. Kun mä haluaisin kumminkin saada ton toimintaan, niin piti se siirtää tonne. Mulla on tässä tämmönen patenttijatkojohto. Tähän tulee kyllä oikein. Nyt on tulos jo, mutta en oo saanut vielä. Niin se tuli tähän kohtaan. Niin mun piti tosiaan jatkaa niitä johtoja sitten vaan. Että sen sai riittää tonne ylös asti. Mutta juu, ei tässä tänne ihmeempiä ollut näissä sähköhommissa sitten. No tämä nyt voin kertoa vielä, että tämä ei toiminut tää PL Touch. Eikä mun piti tätä alkuperäisen johon kautta laittaa se menemään täältä. Eli tässä olisi sen liitin, mikä olisi mennyt kyllä suoraan tänne. Tässä näkyy tämä. Se olisi mennyt suoraan tähän,
Mutta se ei toiminut, niin en mä sitä voinut sitten käyttää. No niin, tämä olisi pääpiirteittäin tässä. Mutta tämän pedin käyttö oli aika heikkoa, koska ensinnäkin tämä otti vastaan tänne stoppariin. Tämä on tämmönen stopparisensori. Eli me ei päästy tänne aivan tämän pedin reunalle asti, vaan se jo kauaksi jäi siitä. Tänne jäi joku, no tässä asti tämä ennen oli, niin se jäi tuonne asti. Näkyy tuo jälki tossa. Eli me jäätiin näin kauaksi tätä reunasta sitten nyt. Mut mä sen korjasin. Eli mä tuosta hioin pois. Olisiko ollut noin 8 milliä. Niin nyt me päästään tänne reunaan asti. Eli tähän asti. Eikä näin mä sain tuon korjattua. Tuommoisella pienellä hiontaoperaatiolla vaan. Sitten seuraava ongelma oli sitten tämän kanssa. Elikkä, kun mä tää tässä nyt liikuttelen, tää on tässä toinen stoppari tuolla. Niin tämä meni liian pitkälle. Mä sen nyt korjasin jo. Eikä nyt se menee niinku tosi hankala näyttää. Mutta nyt se on niinku suhteellisen järkevästi tässä. Suunnilleen saman paljon reunasta kuin ja tuo toinenkin oli. Elikkä mä jouduin tätä siirtämään noin sentin tänne takaisinpäin. Ja mä sen tein niinkin yksinkertaisesti, että no tässä näkyy minkä verran mä sitä siirsin. Tämä pultti oli tuossa alun perin. Mä siirsin sitä ton verran. Se oli vähän reilu sentti näköjään tuo. Joku 1,5 senttiä tai jotakin. Mut kumminkin, niin mä siirrin sitä. Mä tonne laitoin vaan tommosen mutterin, mikä menee tonne kiskon sisään. Mä sen pölläsin täältä näin. Otin tuosta ton toisen vaan. Kun mulla on tommoista ylimääräistä ollut, niin pöllähin tuosta ton pultin ja mutterin vaan ja laitoin tänne. Ja se oli sitten sillä korjattu tuo ongelma. No niin, sitten päästään ton tabletin kanssa leikkimään. Niin tässä on tää filamenttitunnisti. Mä latasin tähän STL-tiedosta, joku oli tehnyt tän valmiiksi tuommoisen bidikkeen tolle tunnistimelle, niin ei itse tarvinnut alkaa suunnittelemaan. Mä voin pistää tuosta linkin aika descriptioniin, jos jotakuta kiinnostaa tuo noin. Mut se oli tosiaan tässä alun perin ja mun pakko oli siitä se tuuhon noin, että saadaan toimimaan. Mutta juu, jatketaan tätä hommaa, elikkä E-Steps oli nyt niinku seuraava homma. Elikkä mä en pysty tällä itse säätämään noita E-Stepsejä, niin tässä olisi niinku ohjeet siihen, että voisi tehdä tekstitiedosto ja laittaa tänne SD-kortille. Mutta mä nyt teen tällä tabletilla. Eikä meidän pitää säätää nuo E-stepsit E4, 24.9 ja M92 eteen vaan. Täällä mulla on ohjeita vähän tällä itselle tehtynä jo, niin päästään vähän helpommalla. Elikkä mä käytän tämmöstä kuin Pronterface. Otas tuo salama pois, niin laitan täältä vaan connectia. Elikkä
Tähän tulee tämmönen USB-johto vaan tänne tabletille ja täältä vaan connect ja tossa on oikeat asetukset tähän. Ja nyt tämä herästää. Tai pitää antaa ääniä taas tää tulostinki. Tää nyt näkee nämä tiedot. No juu, katsotaan mitä täällä meillä nyt on. Elikkä laitetaan tänne M503 ja enteriä. Tää näkyy nyt nää, mitä täällä nyt on tietoina. Elikkä mä laitoin tänne jo tuon E-stepsin, eli E424.90. Mä nyt voin näyttää miten se laitetaan vielä. Elikkä me tänne vaan kirjoitetaan tuo M92, sitten väli ja sitten se lukeva mitä me halutaan, eli E424.9. E424.9. Noin. Sitten me laitetaan täältä vaan tuo pois. Sitten mä laitan täältä vaan tältä mun ohjetta katsotaan. Sitten vaan M500. Elikkä tuolta me seivataan tämä M500. Sitten enteriä. Noin. Eli nyt se on seivattu tuonne. Sitten seuraava homma olisi PL Touch kalibrointi. Elikkä mä tämänkin tähän kerkisin tekemään jo. Mutta tämäkin on suhteellisen yksinkertainen homma. Tässä mulla nyt on ohjeet siihen, että miten se tehdään. Elikkä ekaksi me laitetaan tämä homeen. Elikkä me painetaan täältä vaan homea, eli tuota. Eli se nyt keskittää tän näin. Mä tämänkin kerkisin tekemään tää homma jo, että tää on nyt kohdillaan, mutta mä en näytä miten tää nyt tehdään. Noin. Se nyt on siellä suurin piirtein kohdillaan. Sitten seuraava homma olisi resetointi. Eli tuo M851 Zeta 0. Otetaan se tosta ja heitetään tänne. Noin. Sitten seivataan se M500:lla. Noin. Sitten täältä M501 on seuraava, mikä laitetaan. Eli vaihdetaan tonne vaan ykkönen perään ja noin. Sitten laitetaan M503. Laitetaan kolmonen tuonne. Nyt me nähdään sen nykysettingit täältä. Ja tuolla näkyy tuo
Z on 0 tuolla. Sitten seuraava homma on, laitetaan tuo G28, Z on 0. Nyt on tuo G28, Z on 0. Se on varmaan nyt siellä. Sitten olisi seuraavana vuorossa G1, F60, Z on 0. Tekiköhän se nyt mitään? Juu. Eikö se puottaa nyt sen 0 asti? Eli meidän pitää saada se miinukselle. Se offsetti siis. Eli seuraava homma olisi sitten, meidän pitää saada tuo endstoppi pois päältä, eli me päästään tuon nollatason alapuolelle. Ja se hoituu tällä. Meidän pitää muistaa tästä laittaa vaan sitten päällekin. Noin. Se on hoidettu. Sitten meidän pitää tästä nyt nähdä tuo korkeus. Mä jouduin vielä tuon M211S0 jälkeen laittaa M500 eli tallennuksen. Se ei muuten toiminut. Mutta nyt se toimii. Mutta kokeillaan nyt säätää sitä korkeutta. Eli tää on nyt tässä NS0 korkeudessa. Ja lähdetään siitä nyt sitten laskemaan sitä. Tuo on erittäin hankala näyttää, mutta toivottavasti jotain näkyy. Ja tämä korkeussäätö siis tapahtuu tästä näin. Eli me painetaan noita 3 ja tuossa näkyykään. Niin 0,1 milliä, 1 milli tai 10 milliä. Me käytetään jotain 1 milliä ja 0,1 milliä tässä. Mutta tosiaan näistä alemmista alaspäin halutaan saada. Eli laitetaan tämä nyt tänne. No joo, mä lähden tästä siirtää alaspäin tätä 1 milli, 2 milliä, 3 milliä. Nyt se on aika lailla lähellä täällä. Nyt se on 3 milliä alaspäin siirretty. Siirtää vielä 0,1 milliä. Noin. Ei mahu enää tämä. Eli mulla on tässä tämmönen 0,2 milli. Ei aivan mahu. Elikkä meillä on nyt tuo offsetti -3 plus tämä. Plus tää 0,2 eikä -3,20 on meillä nyt offsetti tässä suurin piirtein tässä tapauksessa. Elikkä tää näkyy tää seuraava rimpsu. Tuo tossa noin. Me laitetaan tuohon Zetaan, se oli -3,20. Kopioi. Liitä. Tänne tuli -3,20. Noin, nyt se pitäisi olla oikein. Eli nämä X ja Y, tuo mä mittasin noin. Tai mä löysin netistäkin kyllä, mutta mä itse varmistin. Eli tuolla on tuon PL-tatsi. Sehän on eri kohdassa
missä on tuo suutin tuolla. Elikkä meidän pitää ottaa tämmönen tietty offsetti tänne näin. Niin tää määrittää se X ja Y paikat sitten. Mutta mulla on tää niin vanha tämä mun firmis täällä, että mä pystyn pelkästään Zetaa tällä säätämään. Että semmoista. Eli vaikka mä tällä ajan tänne nyt näin, niin tulee pelkästään tuo Zeta. Mutta jos jollain muulla tämä toimii tai on uudempi, niin tämä toimii sitten näin. Niin sitten se keskittää sitä samalla tämän BL-touchinkin tänne sitten. Mulla nyt se ei ole keskellä sitten, eli se on aina niinku jonkun verran sivummassa sitten. Eikö se mene aika lähettää reunaa täällä sitten? Nämä ensimmäiset mittaukset. Ja täällä taas jää sitten kaukana tätä reunasta sitten ne viimeiset, mutta no, pikkujuttu. Sitten me laitetaan täältä M211S1. Eli me otetaan takaisin taas ne stopit tuonne. Liitä. Noin. Nuo endstopit haluttiin saada takaisin. Sitten me laitetaan vaan tuo perusrimpsu, eli seivaus M500, M501, sitten M503. Sitten me nähdään sillä nuo meidän nykyiset speksit sitten. Eli täältä laitetaan se M500, sitten M501, sitten M503. Noin. Tää nyt näkyy. Eli meillä on tuo miinus 320 on tuolla nyt, niin kuin se kuuluukin olla, ja tuolla näkyy nuo E-stepit oikein, mitkä laittiin aikaisemmin. Sitten täältä pitää laittaa sitten vaan, täällä voi tehdä tuon, laitetaan nyt se homei nyt seuraavaksi täältä. Eli täältä vaan homei. Sitten tehdään vielä viimeinen tarkistus. Eli meillä pitäisi sitten tuo suuti olla lähettukon kiinni tuossa pedissä sitten. Jos tää meidän mittaustulos nyt on oikein. Kun me laitetaan tänne tuo viimeinen homma vielä. Eikä nyt se menee tähän homeen vaan eka. Näin. Sitten mä otan täältä vielä tämä rimpsu täältä. Kopioi. Liitä. Ja nyt tää pitäisi mennä oikeastaan tuohon petiin nyt kiinni. Jos me mitattiin tämä nyt oikein. Kyllä. Se on aivan siellä kiinni. Niin kuin kuuluu ollakin. Elikkä nyt meillä on tuo, niin hyvin kun saadaan tehtyä nyt, niin kohdillaan tuo BL-touch. Sitten on vielä viimeinen homma, eli hot end bit tuningi. Eli eka laittaa tuulettimet täysille tuolla. Elikkä täältä. Ja tommonen M106 S255. Noin. Nyt siellä on kaikki tuulettimet täysillä.
Ei kyllä hirveästi mitään ääntä kuulu, mutta silti. Sitten mä otan täältä tämmönen toinen. Eli otan tämmönen autotuuninki päälle. Ja täällä näkyy. Ja tuo oli M303 E0 S200 C10 U1. Tuo S200 se on tuo ainakin lämpötila tuo. No joo, 10 testiä se teki ja mä en näistä nyt mitään ymmärrä, mutta ne nyt on siellä sitten. Sitten mä laitan tuo M500. Ja tämä homma on tässä nyt tehtynä. Eli enää ei tarvitse tehdä mitään. Hieno homma. Laitan ne vielä varmuuden vuoksi uudemman kerran. Niin nyt siellä on kaikki kunnossa. Sitten voi vaan lähteä pois tästä. Mutta juu, tässä on nämä ohjeet. Jos jotakin nämä nyt kiinnostaa, niin E-steps, ne on vaan noin. Sitten PL-tatsi. Tämä oli vähän monimutkaisempi. Sitten on hot end, tuo bit tuningi. Mä voin laittaa vaikka nuo tonne descriptioniin, jos joku näitä tarvitsee. Ja nyt tää pitäisi olla täysin toimintakuntoinen. Saa nähdä. Sitten meidän pitäisi laseriin päivittää tietenkin tietoja, koska tämähän oli Bowdeni. Tässä oli Bowden extruder ennen ja nyt tässä on tää direct drive. Elikkä tää näkyykin mitä tänne pitäisi laittaa, eli täällä on PLA ja TPU. Elikkä retraction 0,8 milliä. Speed 40 millimetriä sekunnissa. Tää on lämpötiloja sun muuta. Eli nää nyt pitää päivittää sitten sinne sliceriin vaan nämä tiedot. Mutta ei nyt tämän ihmeempiä sitten. Pitäisi olla suhteellisen helppo homma. No joo, kokeillaan nyt käyttää tätä vähän, että vaikka laittaa tää levelinki päälle. Eli tässä nyt on se ongelma, että tää PL-tatsi, tämähän täällä ei ole nyt keskitettynä, koska tähän pitäisi se firmis päivittää. Mutta mä en sitä tähän nyt ala tekemään, koska täällä on tämmönen, minkä mä otan seuraavaksi, eli Crealityn Sonic Pad. Eli mä ton asennan seuraavaksi, niin mä en tän sitä firmistä ala enää päivittele ihan turhan takia. Niin kattokaas. Se nyt ei ole keskitettynä tuo, eikä se tulee näin lähettää reunan täältä. Ja mä en tähän nyt pysty vaihtamaan noita tietoja tonne ollenkaan, pelkästään sen zetaan. Ja tässä nyt on tämä ongelma. Sen firmiksen päivityksellä tuo onnistus, mutta mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä. Ja tää nyt jää aika kaukana noista, tai menee lähelle kahta reunaa ja jää kauaksi kahdesta reunasta. Se nyt on niinku ongelma. Mutta no, kyllä tää nyt toimii. Toimii näinkin. Sieltä lähti testikappale tulostumaan. Ja hyvältä näyttää. Ja täällä on valmis tuotos. Ehkä tää on tämmönen kaapin nuppi vaan. No ainakin on hyvin kiinni. Ja hyvän näköinen. Tuo filamentti oli vähän märkä tai kosteeta, mutta ihan niin hyvä tuli kuin
osas aatella. Tässä on tää primi vaan tässä pohjaskin, pitäisi ottaa pois. Näköjään vähän tarttuu. Ja siinä näkyy lopputulos. Elikkä tämän koira tästä söi. Siinä on koiraleluja. Ja tosiaan tuon koira tosta päästi pistää parempiin suihin. Ja mä otin tästä sitten mitat. Ja mallini vaan just samanlaisen. Ja tulostin ja ihan hyvähän tosta tuli. Ja passasi suoraan paikalle. Että joo, ihan hyvin toimi, tulostin niitä annetuilla arvoilla ja ei mitään valittamista. No joo, se olisi siinä sitten. Ihan hyvin tuntuisi pelittävä. Siellä on se nupin tuhoaja tuossa näkyy tuolla alhaalla. Kaiken se pystyy tuhoamaan. Mutta juu, semmoista. Seuraavaksi olisi vuorossa tänne Crealitin Sonic Pad-asennus. Jos on kiinnostusta, niin voitaisiin tämmönen laittaa tuonne sitten seuraavaksi. Ja pistäkää vaikka kommenttia, jos haluatte nähdä ton asennuksesta. Mutta eipä tällä kertaa tää enempää. Mä pistän ne ohjeet vielä, minkä mä tähän nyt tuohon tein semmosen tekstitiedoston, niin mä pistän sen tähän videon loppuun vielä näkysälle, että saatte siitä ohjeita katsoa sitten, jos on tarvetta. Morjens!